Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa hieman unboxataan jälleen. Kyseessä on kuitenkin leffoja, vaikka tässä tällainen Nintendo Switch-laatikko onkin. Otetaan kuitenkin ensin tämä paketti. Kyseessä on CD-onilta tilattu pitkästä aikaa. Syy tähän on niinkin yksinkertainen, että etsin erästä toista elokuvaa, onko tullut myyntiin ja minkä hintainen se on, kun ihan sattumalta törmäsin näihin. Ja koska oli ihan uskomattoman hyvä hinta, niin päätin ostaa ne. Eli kyseessä on siis Marvel Disney Plus-sarjoja. The Falcon and the Winter Soldier sekä Moon Knight. Tämmöisinä 4K Collector's Edition steelbookkeina. Ja päätin ostaa nämä. Ensinnäkin kaikki Marvelit pitää saada kokoelmaan. Ja mahtavaa, että Disney julkaisee näitä fyysisenä, näitä heidän Disney Plus-sarjoja. Marvel myy ilmeisesti aina tarpeeksi paljon, että he sellaisia julkaisee. Ja kun ne ensimmäiset tuli myyntiin, WandaVision ja Lokin ykköskausi, niin niillä se hinnat oli joku 80, eli ihan järkyttävää. Sitten tuli toinen satsi, en muista oliko tämä toisessa satsissa vai olisiko ollut tämä toinen ja tämä kolmas, en tarkkaan muista miten ne nyt meni, mutta niissä hinnat oli muistaakseni pikkuisen alhaisemmat, olisiko ollut 5-60 €, mutta monessa paikkaa silti näitäkin tahdottiin usein myydä siellä lähemmäs 80, joten en niitä ole kiirehtynyt ostamaan, vaikka välillä tietty tulee se epäilys, että okei, mitä jos ne loppuu tai näin. Mutta ajattelin, että luotetaan tuuri, jos joskus löytää halvemmalla. Ja nyt tuli se hetki, kun ne löytyi halvemmalla. Eli CD-onilla oli tarjouksessa näitä Marvel-sarjoja. Itse asiassa ainoastaan nämä 2 oli tarjouksessa, joten ostin heti ne molemmat. Ja hintaa näillä oli siis 24,95 kappale. Eli 25 € koko tästä sarjasta. Tai tästä 4K:na steelbookina, tämmönen Collector's Edition. Toki näistä ei ole olemassakaan mitään muita julkaisuja. Näitä ei ole tullut Blu-raylle, DVD:lle tai mitään. Ainoastaan tämä 4K steelbook-versio. Ja Marvel-hulluina ne piti ostaa. Nyt tietenkin unboxataan vähän ja katsotaan. Miksi mä teen sen tälle kanavalle, enkä Marvel Podcast Suomeen, on oikeastaan siinä, että meillä Marvel Podcast Suomeen tulee vähän kaiken näköistä lähiaikoina ja en halua sinne nyt liikaa näitä unboxausvideoita tai muita laittaa, niin päätin, että hei, omalle kanavalle voin ja taisin viimeksikin omalle kanavalle laittaa Marvel Leffa unboxausta. Ja kuten siis sanottua liikaa, sinne kanavalle on tulossa lähiaikoina, kun ostin myös Marvel-sarjakuvia siitä lisää sitten Marvel Podcast Suomen puolella. Mutta siis, Falcon and Winter Soldier. Ja tää näyttää tältä. Saan tän J-Cardin pois. J-Card pois. Ja takaa paljastuu tällainen. Mä oon itse tehnyt semmoisen bonusjakson Marvel Podcast Suomen puolelle, missä mä puhun tästä sarjasta, ja luonnollisesti se, että Bucky Barnes Winter Soldier on yksi meikäläisen lempihahmoja. Ja sitten, kuten tämä takakansikin kertoo, ja ne, jotka on ehkä nähnyt uusimman Captain America-leffan, tietää, että Sam Wilsonista, Falconista tulee Captain America. Ja tämän sarjan niin kuin pointti on juuri oikeastaan se Steve Rogersin se legacyn säilyminen ja niin. Ja tässä nähtiin myös uusi Captain America. Ja siitä paljon juttua. Hauskaa, että tuolla näkyy tää 1, eli tää on niinku ilmeisesti merkattu, että olisi kausi 1. Tuskin tulee koskaan saamaan 2. kautta. Tässä vaiheessa aika paljon oli sitä, että ne ei koskaan tullut saamaan sitä 2. kautta. Ja koska tarina
oikeastaan jatkuu sitten leffojen puolella. No sitten on pientä lisähärpäkettä, näitä tänne tuota pikaa. Mutta täältä siis löytyy levyt, ihan perus. Hauskaa, että siellä on niinku tuplaväreissä. Ja takana kuvaa täytyy tietty näyttää, Steelbook-kuva. No, se olisi vähän huono, siellä oli vaan Bugin käsi. Toiselta puolelta helpommin näytetty. Siellä on Bug ja Sam. Hyvä parivaljakko, hyvä sarja. Tykkään todella paljon. Ja sitten täällä on tämmöisiä lisähärpäkkeitä, tämmöisiä artkartteja. Kun Sam Wilsonista tulee uusi Kapteeni Amerikka. John Walker Kapteeni Amerikkana. Tai sitten tämmönen taidekuva, kun Okoye ja nämä muut Dora Milaje taistelee siellä sitten näitä sankareita vastaan. Siinä nähdään, että on siis tämmönen nimeltä Collector's Edition, niin ei tää nyt ihan hirveästi tuu mukana, kun on pelkästään muutama kuva, mutta pääasia kuitenkin, että näin on julkaistu fyysisenä nämä sarjat ja kuten kaikki tietää varmaan isona Marvel-hulluna, niin nämä on pakko saada hyllyyn. Sitten, täytyy mainita tästä. Tosiaan puhuin Marvel Podcast Suomen puolella. Tai siis sanoa, joo. Moon Knightista meillä on myös jakso siellä. Se oli hyvin aikaisessa vaiheessa, kun aloimme tekemään Marvel Podcastia, niin Moon Knight tuli ja teimme siitä silloin Ossin kanssa jakson. Pidin myös tästä sarjasta paljon. Tää on vähän jakanut mielipiteitä. Kaikki ei niin välitä. Mutta mun mielestä tässä on tosi tyylikäs tää Steelbook-kansi. Moon Knight siellä ja Mr. Knight persona Konsu takana. Ai että, nannaa. Siinä myös toi ykkönen, eli että mahdollista on tulee jatkoa siihen. Ja sisältä sitten levyt. Sielläkin on myös tuplaväritystä, mikä on hauska. Täällä ei oikeastaan takana näe mitään. Näkyykö toisella puolella? No pikkusen. Vähän tylsä takakansi. Mutta hauskaa, että tässä on Moon Knightin niinku aseita ja sitten täällä on erikseen tämä Mr. Knight ja Moon Knight persoonat. Ja sieltäkin löytyi sitten artkartteja, se 3 kappaletta. Täällä sarjan lopputaistelua vähän. Sitten tää uusi supersankari. Ja sitten vielä Moon Knight. Siellä. Sanon uusi supersankari, koska siitä nyt on niin paljon aikaa, että en muista mikä hahmon nimi on. Näin hyvä Marvel-hullu olen. Muisti pätkii tässä kohtaa. Eli nyt sain kokoelmani myös nämä ensimmäiset tai itselle ensimmäiset Marvelin Disney Plus-sarjat. Täytyy ne muutkin koittaa jossain vaiheessa saada. Mutta tosiaan ei tässä kaikki, vaan kyseessä oli myös tämä Nintendo Switch-laatikko, joka vaatii vähän enemmän unboxausta, kun CD on laatikko ja se lähtee täältä auki. Tää oli itse asiassa oikeastaan sama homma. Mä etsin huutonetistä Marvelia, koska mä ajattelin, että jos siellä nyt olisi myynnissä jotain näitä steelbookeja, mitä mä en oo hommannut. Eli näitä ihan uusimpia Marvel-leffoja mulla ei aina ole ostettuna, koska mä en halua niistä täyttä hintaa aina maksaa. Mä yritän löytää ne jostain halvemmalla. Tai sit siellä on niitä Sony-pökäleitä joukossa, mistä en ainakaan halua täyttä hintaa maksaa, mutta Marvel-hulluna ne myös haluan kokoelmaani. Niin olin siis Huutonetissä katselemassa, mitä sieltä löytyy. Kyllä on muuten vaikea avata tää laatikko. Niin olin siellä sitten katsastamassa tarjontaa ja tämä pisti silmään. Tästä oli huuto menossa ja itse asiassa vielä hyvinkin loppusuoralla. Sitä oli jäljellä hieman yli tunti
siinä kohtaa. Ja hinta oli mukavan alhainen. Ja ajattelin, että no niin, nyt on meikäläisen hyvä yrittää huutaa tätä sitten, varsinkin kun tosiaan hinta oli alhainen ja tämän halusin itselleni, niin päätin sen sieltä siis tosiaan ostaa tai huudella. No, sehän meni loppumetreille sitten hyvin tiukaksi se taistelu. Ei ollutkaan niin selvää, että tulenko sen saamaan, mutta lopulta voiton vein ja hintaa ei silti tullut kuin 25 €, mikä oli tosi hyvä. Ja ensinnäkin katsokaa tätä, mikä pakkaus. Nintendo Switch, joo, mutta tässä hyödynnetään Nintendo Switchin tätä pehmustetta. Siis voitteko uskoa, täällä on tämmönen pehmuste mukana, että pysyy hyvässä kunnossa. Ja sitten tässä on ihan hiton paljon vielä kuplamuovia päällä. Nyt on paras laatikko ikinä. Näin hyvin ei ole koskaan varmaan mitään pakattu. Eli kiitos siitä myyjälle. Myyjä myös kovan luokan leffakeräilijä. Ja itse asiassa kovan luokan premium-julkaisujen keräilijä. Tämä on siis vähän premium-julkaisua. Ja aina mahtavaa, että niitä myydään. Joku haluaa Suomessakin niitä myydä. Se on rantautunut tänne meille Suomeenkin tämä premium-julkaisujen keräily siinä määrin, että sitten joku niitä myy pois. Ja tosiaan, kun näin, että tämä oli todella halvalla, se hinta oli siis joku 10-11 € siinä vaiheessa. Ja meinasi vähän harmitus tulla, kun piti oikein kilpailla lopulta, että voitanko tämän huudon, että tuleeko kalliiksi hinta, mutta lopulta se tosiaan oli 25 €. Ja 25 € premium-julkaisusta on mielestäni todella hyvä hinta. Nyt pääsemme avaamaan nämä muovit pois, jota kuplamuovi on siis oikein urakalla. Ja kuten sanoin aiemmin, niin Marvelia. Tästä tulee tämmönen hauska Marvel-jakso tänne Leffahullu-kanavallekin, vaikka tosiaan Marvel-podcastikin löytyy, mutta nämä on näin Leffahulluna, niin leffa on hyvä olla. Ja kyseessä on siis Deadpool 1. Ja kyseessä on Film Arenan premium-julkaisu. Tämä on Neitä on tehty 1000 kappaletta ja tämä on 929 tästä, eli limited edition. Ja Film Arenalta tosiaan mulla on jonkun verran näitä premium-julkaisuja ja Film Arenan premium-julkaisuja, esimerkiksi Deadpool 2 itse asiassa. Niin on hyvä saada tää 1 myös Film Arenan julkaisuna. Ja onneksi tässä oli tää suojamuovi, se on todella hyvä näissä premium-julkaisuissa. Mutta tässä on tosiaan tää tämmönen hologrammi, kansi, missä Deadpool ja toi taksi takana, Negasonic Teenage Warhead ja tosiaan sama kuva myös tuolla, eli tässä on vaan tämä pahvi. Ja pahvissa tulee tää tämmönen luottokortin näköinen kortti, mitä näissä usein tulee näissä premium-julkaisuissa, missä sitten on tuo sama numerointi, että kuinka monessa tämä on. Ja siinäkin on Wade Wilsonin. No niin, ja sitten päästään itse sisälle. Ja täältä löytyy seuraavanlaisia juttuja. Ensinnäkin Steelbook. No Steelbook on tää ihan perus Steelbook, mitä meillä Nordic-julkaisunakin tuli. Mulla on tää Steelbook itsessään jo hyllyssä. Eli periaatteessa tässä lähdettiin vaan näiden kaikkien lisämateriaalien härpäkkeiden lisäksi saamaan. Eli ihan perus Steelbook, mikä meilläkin täällä on ollut, mutta täällä on hirveä määrä kaikkia lisää härpäkettä. Tuo perus julkaisu, tyylikäs tuo takana. Tämmöisiä on kivoja, kun Steelbookissa takakansi näkyy tommonen oikein kunnon kuva. Ja siinä tosiaan Blu-rayna sitten tämä kyseinen leffa. Ja Film Arena on tsekkiläinen firma, eli tsekkiläinen julkaisu. Sitten siellä on hirveä määrä kaikennäköistä lisää härpäkettä, oikein 2 tämmöistä. Toisesta löytyy, täällä on tämmöisiä niinku postikortteja. Varovasti, saadaan auki, teemme rikki.
edes nämä muovit. Nämä on oikeasti postikortteja. Greetings from New York. Greetings from Peking. Greetings from Tokyo. Ja greetings from London. Eli tämmöisiä hauskoja. Takana ihan kunnon postikorttia siis. Ja sitten jatkuu. Tässä on vielä toinen setti näitä samaisia postikortteja. Hauska jotenkin, että se on tämmöisessä niin kuin toisessa setissä. Ja sitten siellä tulee vielä jotain muuta pientä lisää härpäkettä. Katsotaan minne tuota pikaa. Ja on aina hyviä nämä unboxaukset, kun teemme rikki. Greetings from Prague. Bratislava, Berlin ja Paris. Ei ollut Helsinkiä. Voi. Mutta tämmönen kasa lisää näitä postikortteja. Aina ihan hauskoja nämä tämmöiset oudot lisähärpäkät. Sitten on tämmöisiä ihan pikkuruisia kortteja. Niin kuin pelikortin kokoisia kortteja, missä sitten vielä jotain. Nämä on niinku nämä on myös tämmöisiä hiukan paksumpaa tämmöistä pahvia ja siinä on näitä hahmoja Blind Al, Weasel, 2 hahmoa, Ajax ja nyt en muista. Kirjoittakaa kommenttia, kun se meidän Marvel-hullu, leffahullu ei muista edes hahmojen nimiä. Olen kyllä leffan nähnyt useampaan kertaan ja näin, mutta kun viime kerrasta on hieman aikaa, niin ei nyt heti muistu mieleen. Ja sitten niitä oli tosiaan myös toinen satsi. Ja sieltä löytyy, hauskoja, no aina näin päin, niin ei heti paljastu. Itse Wade Wilson, eli Deadpool, hänen tyttöystävänsä. Joo, muistipätkiin. On tosi väsynyt tällä hetkellä, niin muista. Colossus ja Negasonic Teenage Warhead. Eli nämä kaikki. Tämmöisiä pikkuhärpäkkeitä. Ja sitten pieni vihkonen. Eli artbook. Tää on itse asiassa just artbook. Täällä ei pahemmin ees näytä tekstiä olevan. Eli siellä on behind the scenes -kuvia. Tämmönen tyylikäs julkaisu sitten. Ja tosiaan, niin kuin yleensä aina nämä julkaisut on, niin Steelbook ja sitten toi Artbook tonne, ne yhdessä mahtuu just tohon ja sitten se tekee tosta täydellisen. Tää oli siis ykkösleffa. Nousen sen verran ylös, että kaivan tuolta, jos saan sen tuolta piilosta. Se näyttää sen pikaseen, että tosiaan hyllystä löytyy myös Deadpool 2. Tää ei ollutkaan itse asiassa Mantalapin julkaisu. Eikä Filmarenan. Mutta menee nätisti yhteen. No niin, tämmönen pikku unboxailu, Marvel unboxailu tällä kertaa. Hei, jos tykkäsit tästä, niin laita peukkuu, pistä kanavatilaukseen, muistutuskellosta päälle näitä aina, koska tulee uutta sisältöä. Leffailun kanavan jäseneksi voi liittyä ja sillä tavalla tuet kanavaa. Tämän lisäksi, jos haluat ostaa kulttileffoja, et nyt välttämättä näitä Marvel-leffoja, mutta vanhoja kulttiklassikoita, kuten esimerkiksi At Close Range-elokuvan Arrow-julkaisuna, niin kulttileffakaupasta voit käydä ostamassa itsellesi. Ja kun käytät koodia leffahullu yhteen ja isolla kirjoitettuna, niin saat 10% alennuksen ostoksistasi. Eli kulttileffakaupasta löytyy kulttiklassikoita, elokuvia, joista on tullut isompia hittejä niin sanotusti pikkuhiljaa. Kansa on löytänyt ne ehkä pikkuhiljaa. Eli ei välttämättä mitään blockbusteria, vähän pienemmälle huomiolle jääneitä leffoja, mutta jotka on kyllä silti pirun kovia. Julkaisuja on ympäri Eurooppaa.
Kaikissa ei ole suomenkielistä tekstitystä, mutta kaikki on tosiaan Eurooppa, eli Alue 2 julkaisuja, joten niissä ne toimivat meillä täällä Suomen soittimissa. Välttämättä niissä ei suomenkielistä tekstiä ole, mutta jos se ei haittaa, niin kannattaa käydä ostamassa. Esimerkiksi tämä Arrow-julkaisun löytyy sieltä melko edukkaaseen hintaan. Kuitenkin kulttileffakaupasta löytyy rajattu määrä aina leffoja, eli tätäkin voi löytyä vain muutama kappale. Eli jos nyt näet sen ja mietit hetken, niin se ei välttämättä enää seuraavalla kerralla siellä valikoimassa ole, joten kannattaa olla nopea ja hyödyntää myös sitä pientä alennusta. Koodilla Leffahullu siis 10% pois. Ja laita kommentteja, hei, mitä mieltä sinä olit? Ensinnäkin, oletko sä katsellut näitä sarjoja? Mitä mieltä sä oot niistä? Tykkäät, et? Miksi et? Tai oletko seurannut meidän Marvel Podcast Suomea, jossa me ollaan näistä puhuttu? Tai mitenkä Deadpool uppoaa teikäläiseen? Tykkäät, et? Miksi et? Ja niin poispäin. Ja hei, jos katsot YouTuben puolelta, niin pistä peukkuun, jos pistä kanavatilauksen, muista kellosta päälle. Näitä aina, koska tulee uusia videoita ja sen lisäksi auttaa kanava kasvamaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. YouTuben puolella siellä on jäsenyydet, superominaisuudet päälle. Sieltä voi jäsenet tulla kanavan jäseniksi ja sieltä saa erikoismainintaa esimerkiksi tohon nimen, kun on kanavan jäsen ja sit saa erinäköisiä hyviä asioita. Näkee ennakkoonkin. Esimerkiksi tämänkin on nähnyt varmasti jo aikaisemmin, jos on kanavan jäsen, tämän videon sieltä ja muita videoita tulee. Esimerkiksi täällä on paljon täällä leffahuoneessa kaiken näköistä, mistä on tulossa lähiaikoina varmasti video, niin niitäkin näkee sitten ennakkoon, kun on kanavan jäsen. Joskus tulee jopa pelkästään jäsenille tarkoitettuja videoita. Ja sen lisäksi on kaikki korostettuja vastauksia ja tila- tämmöisiä merkkejä ja muuta kaikki. Kyllä te tiedätte YouTube-juttut. 0,99 € kuussa tai 2,99 € kuussa, niillä saa erinäköisiä asioita, kun tilailee tai on kanavan jäsen. Ja niitä supertykkäyksiä, superkommentteja, kaikkea voi laittaa, niin siitä tulee muutamat 10 sentit sitten tähänkin suuntaan. Eli kiitos kaikille, jotka olette niitä laittaneet. Ottakaa Leffahullu somekanavat haltuun, Instagrami, TikTokki, Facebook-sivusto, jäne. Meikäläinen tekee Marvel Podcast Suomea, Star Wars Podcastia ja sitten sen lisäksi meikäläinen kuuluu Leffamediaan, jos on yli 30 sisältötuottajia, jotka rakastavat leffoja ja sarjojen katsomista, niiden arvostelemista ja kaikkeen leffoja ja sarjoihin liittyvää. Sieltä löytyy leffa- ja sarja-aiheiset uutiset, huhut, trailerit, sieltä löytyy haastatteluja, kaikennäköistä leffoja ja sarja-aiheista. No niin, tämä oli Leffahullu podcast tällä kertaa. Ei muuta, ensi kertaa. Se on moro.